lyönti osui hänen leukaansa. Roope Korhonen voitti pudotuspelien lyöjätilaston ja nappasi samalla 6. Suomen mestaruuden. Joukkueen kapteeni Mikko Korhonen ratkaisevassa finaaliottelussa erittäin kovassa. Jälleen palata mestariksi. No kyllä tuntuu todella hienolta, että tuossa Kode tuumasi Lakelle, että ensimmäinen tuntuu parhaalta, mutta kyllä 7. tuntuu aika hyvältä. Pari katkeutta oli tuossa, noin hopeille jäätiin näissä samoissa karkeloissa, nyt tuntuu kyllä erinomaisen hyvältä. Mikä teki Sotkamosta tänä vuonna jälleen mestari? Mitkä olivat ne asiat? No kyllä meillä oli tänä vuonna älyttömän tasainen joukkue ja hyviä yksilöitä, mutta ennen kaikkea tämä joukkuehenki. Me kasattiin taas hirvittävä hurmus näihin loppupeleihin ja oli vaikeita hetkiä kesällä ja siitä vaan noustiin joukkueena, tehtiin oikeita asioita ja kyllä me ollaan hieno joukkue. Finaalisarjassakin jouduitte taistelemaan tiukasti, Kouvola antoi hyvän vastuksen. Kyllä, kaveri oli erittäin hyvä ja kyllä 2 parasta joukkuetta oli vastakkain ja tiukkaa jouduttiin vääntämään ja varmasti paras joukkue oli hopealla, mikä siinä voi olla. Onnittelut vielä mestarille. Kiitos. Sitten siinä tosiaan poika odottelee ensin Mikko Korhosen hakkua ja sitten varmasti poika odottelee myöskin sitä kuuluisaa kylpyä. Sapso Järvi odottelee, tuolla täällä on joskus syksyn pimeinä hetkinä, muistan sen itsekin, ollut pikkuisen erilainenkin keli, silloin on pojalla saattanut olla pikkuisen kylmä niin kuin pelaajallakin, tällä kertaa kuitenkin tilanne on se, että siellä on sen verran lämmin keli, että eiköhän se Sapson vesikin vielä kestä pojan ja kestää näiden jymyn miesten hakemisen. Siinä on Jarmo Heikkinen, 7. kultamitaalimies hänkin. Roikottaa 7. kultamitalia kaulassa. Vuoden 2009 Superpesissä miesten osalta alkaa olla päätöksessään. Se on sitä tärkeintä hekumallisinta hetkeä vailla enää. Eli kiertopalkinto odottaa noutajaansa. Edellisen kerran sitä kiertopalkintoa kannateltiin Sotkamon miesten käsillä vuonna 2006. Sitten tuli tappio Tahkolle 2007, 2008 pattion urheilijoille. Mutta 2009 on jälleen Sotkamon jymyn vuosi. Sotkamon jymy ja Mikko Korhonen nousee sinne keskimmäiselle pallolle. Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, Suomen mestari on Sotkamon jymy. Jossain muualla kuin Sotkamossa, niin toivon, että tehdään tästä hetkestä, kun pokali nousee ilmaan, niin arvokas ja ikimuiston, että mä muistan talven pimeinä iltoina. Ja nyt on palkku näyttää, mitä se kainuulainen voima on. Noustaisikin kaikki ylös, kaikki kynnelle kykenevät. Ja kun pokali nousee kyllä suorille käsille, niin sitten se antaa tulla semmoista ääntä katsomosta, että Kuhmo ja Kajani kuuluu. Kainuun marssi milloin! Ja sitten toteutetaan kapteeni Mäsyä. Olisiko noin 4000 ihmistä? Riemuitsee täällä. Täällä on ollut myöskin jonkun verran Kouvolan kannattajia totta kai. Mutta kyllä jymyn väki pitää nyt sellaista meteliä, mitä joukkueen kapteeni Mikko Korhonen käski, että eiköhän se kuulu tässä sitten melkein naapurikunnan puolellekin. Ja riemu raikaa. Ja tämän jälkeen sitten tietysti katseet kiinnittyvät myöskin siihen seuraavaan spekulaatioon, kun ruvetaan miettimään tämän kauden miesten Superpesiksen parhaita pelaajia. Mutta tämä päivä on Sotkamon jymyn päivä. 13. Suomen mestaruus Sotkamon jymylle. Kainuun marssi. Herrasmies ottaa hatun pois päästä ja jokainen ja tämä on tuttua täällä Kainuussa, mitä seuraavaksi on tulossa. Kai siinä laulee. Kuulkaa korpeimme kuiskintaa, jyrien äärien poiskintaa. Meidän mainetta mainilan tuo, koskien ärjyt ja surkeat suot. Meidän kautta vaarat on nää, meidän on laulua lahtien pää. Meille myös kevätkin keijunsa toi, rassas ja metso täälläkin soi. Taivalien arkalla olkoon vaan, Viron ovi kitsasi kilpaillaan. Kolmassa synkeä syntymämaan, intimet ilkeydet paikoillaan. Koirajen ilma toi
Ja Mäkelän ottaa Huippari viereen ja kysyy, että miltä tuntuu syksyllä lyödä kirkin pohjaan. Mikko Korhonen toimi todellisena kapelimestarina. Kerro vähän noista fiiliksistä tällä hetkellä. No voi. Hirmu vaikea on kyllä fiiliksiä tarkemmin eritellä, mutta huikeat on fiiliksi. Täytyy sanoa, että tämä on ollut semmoinen ruokkiva voima, mitä on miettinyt kesällä ja harjoituskaudella, että tämä hetken haluaa kokea ja kotiyleisön edessä, että ei voi kyllä sanoa, että on loistava huivennuskaudelle. Nyt on cheerleaderin hommat tuolta ihan selkäytimestä. No kyllä mulla on pieni taipumus aina ottaa homma haltuun, kun mahdollisuus vaan on, että ei ollut suunniteltu, että se oli spontaania. Mikä tekee Sotkamon Jymystä mestarin? No, me oltiin joka osa-alueella ulkopelissä, sisäpelissä. Me oli erittäin määrätietoisia, oltiin kunnianhimoisia. Me haluttiin tämän mestaruus tänä vuonna ja tässä on tulos nyt. Ja kohta lähdetään ilmeisesti uimaan. Joo, se on uintireissu edessä. Onnittelut vielä. Kiitoksia paljon. Tämä tietää myöskin sitä, jos mietitään suomalaista pesäpallohistoriaa, että kun Jymyllä on 13 Suomen mestaruutta, niin haastajilla on hirmuinen tehtävä edessään, koska nykyseuroista, jotka pelaavat Superissa, Jyväskylän Kirihän sinne nousi, niin sillä on 7 Suomen mestaruutta. Ja sitten seuraava haastaja on Kouvolan Pallolyöjät, sillä on 5 Suomen mestaruutta, joten tämäkin saldo kertoo siitä, että Kainuun kansan kädessä, Kainuun pelaajan kädessä ei ole maila vapissut tärkeinä hetkinä. Pelijohtaja Mikko Kuosmanen, miltä tuntuu voittaa Suomen mestaruus pelijohtajana? No kovin Suomen mestaruus ilman muuta, että ensimmäinen mestaruus tuli 2001 pelaajana ja tuntuu, että sen yli ei varmaan mikään nouse, mutta kyllä tämä nousee. Pelaajana tuolla pelikentällä voi itse vaikuttaa omilla suorituksillaan aivan konkreettisesti, mutta kuinka vaikeaa se on tuolla tarkkailla muiden suorituksia tuossa kaarella? No kyllä se vaikeaa on, että kyllä varmaan pelijohtaja ja suuri osa yleisöstä tietää, että mitä pitäisi lyödä. Kuvaile hieman tätä Suomen mestarijoukkuetta Sotkamon Jymyä. No urheilullinen, hirmu kurjalainen, loistava joukkue. Jos jotain yksilöitä pitää nostaa, niin kyllä Roope Korhonen, Mikko Lahtinen ja ennen kaikkea Rautaisen velikset. Loistava kausi. Tässä on varmaan edessä nyt melkoiset juhlat, mutta mitä mietit jo ensi kaudesta? No en kyllä mieti juuri ollenkaan. Onnittelut vielä. Kiitos.